toinen kausi alkamassa täällä Seinäjoella. Ja mitäs ajatuksia viime kauden jälkeen jäi päähän päällimmäiseksi? No, tietysti kolmossia, niin se oli vähän semmoinen, mikä jäi harmittamaan pahasti. Että siihen täytyy ainakin hakea parannusta ehdottomasti. Ehdottomasti toivottavasti vaan pysytään kaikki terveen, että saadaan itsemme pelikuntoon. Sitten kun alkaa oikeat pelit, niin ollaan valmiina. Viime vuonna vähän karjutui loukkaantumisiin ja ehkä kokemattomuuteenkin monella, että meillä oli aika paljon uusia itse mukaan lukien, jotka ei vaatteraliikassa kauheasti pelannut. Siinä on aina paljon kaikkea uutta niin että jos tänä vuonna vähän paremmin. No kyllähän sulla kausi kuitenkin meni henkilökohtaisesti aika mukavasti. Toki kolhuja tuli, niin kuin varmaan tuli vähän mustelmia joka miehelle ja vähän muutakin. Joo, meni ihan mukavasti, mutta mikä se tietysti pelata hyvien linjamiesten takana, että oli hyvät endit, niin itsellä tullaan outsidein paikalla, niin yllättävän miellyttävä pelata, kun pääsee tekemään niitä taklauksia sinne ja pääsee tilastoihin näkymään. Että täytyy kyllä sanoa, että oli hyvät linjat. Toivottavasti on tänä vuonnakin hyvät endit edessä, että on mukava sitten pelailla. No mitä vertaat eka kautta Vaahteraliigassa sitten divarikausiin, niin mitä epäilemässä siitä eroa mieleen? Kyllä se varmaan se vauhti on, se pelitempo että ja sitten tietysti niin kuin, no se vauhti on se, sen mukana tulee sitten kaikki muu, se peliluku ja kaikki muu, kaikki tapahtuu niin paljon nopeammin. Että vaikkei sinänsä iso askel on, mutta ne on nämä pienet jutut, mitkä ratkaisee just, että kuinka nopeasti luetaan peliä. Ja sitten kyllä ne pelimiehet on ihan eri tasoisia, vaikka ne olisi suomalaisiakin, niin on ihan eri tasoisia. Selvästi huomaa kyllä sen eron divariin. Aikaa on paljon vähempi lukea tuossa. Ja tosiaan nämä linjapelaaminen ja kaikki muu korostuu siinä. Että divarissa vaikka oli vähän huonompi linja, niin pystyy kyllä tekemään laitakin paikalla enemmän. Täällä ei onnistu enää. Ensi viikonloppuna otetaan mittaa sitten divarin huippuseurasta Vaasa Royalsista. Mitä sä ajatuksia? Mielenkiinnolla lähden pelaamaan, koska mitä tässä nyt on kuullut ja katsellut, niin Royalsilla perustuu koko hyökkäysperiaatteessa noihin päkkien juoksuun. Että se tarkoittaa itselle paljon duunia. Teikö se ole ihan kiva? Joo, nimenomaan. Mielenkiinnosta lähden katsoa, että minkälaista sieltä tulee vastaan. Mielenkiinnosta, minkälaista tulee vastaan, koska en ole koskaan päässyt Vaasaa vastaan pelaamaan niin tulee uusia tuttavuuksia varmasti sitä kautta, että näkee vähän mitä siellä tapahtunut ja kauheasti niitä on hehkutettu, niin katsotaan onko niistä nyt sen hehkutuksen ansiosta. No ainakin se on varmasti mielenkiintoista, että saadaan pelata paikallispeli, se vetää todennäköisesti ihan kivasti porukkaa. Joo, toivottavasti on paljon porukkaa. Se on aina miellyttävää pelata niin kun on katsomoa ja tupaa täynnä. Se on kuitenkin ihan eri fiilis kuin se, että siellä on pari hassua ja tutut naamat, jotka huutaa aina. Tutut hävisi. Miten raskasta on ollut reissata? Se on itse asiassa enempi tämä niin kevätkausi tässä, kun on pimeätä iltaisin, kun lähdet takaisinpäin, niin se on niin se raskasta. Kyllä sitten kesän myöten, kun valo saa pitkään ja siihen tottuu siihen rytmiin, niin ei se oikeastaan enää tunnu miltään. Että se vaan täytyy asennoitua niin, että se on se ehto, millä meinaa pelata Vaahteraliigassa, että käynyt. Niin onhan siinä aina se puoli, että tuskinpa kukaan tai harva pelaa pystyy mennä niin kuin lepää heti sitten treenin jälkeen, että siinä ehtii se adrenaliini poistua sitten. No joo, se tietysti on etuna siinä, että tuossa kun saa 3 tuntia melkein istua autossa sen jälkeen, niin on aikaa palautua, että pääsee niin kuin suoraan nukkumaan sitten, kun pääsee kotiin. Muutenhan täällä varmaan paikalliset jätkät kuitenkin nuokkuu puoliin näihin niin. Samalla lailla kuin mekin. Tein mitään tästä kohti uusia seikkailuja. Jees, tehdään. Hyvä. Näin.